tänään vika lomapäivä. Huomenna palataan kouluun. Voin kertoa, että moti on aivan nollassa. Ei ole niinku minkäänlaista kiinnostusta oikeasti herätä huomenna aamulla. Mutta ehkä se siitä sitten taas lähtee. Mä oon nyt lähdössä salille. Ekaa kertaa sen mun sairastelun jälkeen. En edes muista, milloin mä oon viimeksi käynyt. Ja vähän jänskää, että mitä mä tuun jaksamaan, koska nyt tässä on oikeasti niin pitkään sairasteltu ja vaan istuskeltu. Mutta musta tuntuu, että mä oon nyt niinku vihdoin kunnolla parantunut. Että mulla on ihan vähän vielä yskää, mutta en mä usko, että se niinku haittaa. Mä en tiedä, mikä mun silmässä on, mutta tää silmä on tosi kipeä. Mä toivon, että mulla ei tuu nyt mikään sidekalvon tulehdus siihen. Oikeesti kyllä huomaa, että rupee 22 ikä lähestymään tässä pari viikon sisään, koska oikeesti kaikkia vaivoja vaan tulee. On sitten akillesjänteen tulehdusta, on sitten influenssaa, on sitten silmätulehdusta. Mitä vielä? Vedin aika kevyen reenin, aika lailla omalla painolla mentiin, mutta ihan hyvä fiilis. Mä en kestä, että täällä on Runebergin torttuja ja mä oon herkkulakossaa. Ja tämmösiä minitorttuja! Mä esittelen nyt ostokset. Mä en tiedä, onko mä ikinä esitellyt ruokaostoksia. Kirsikkatomaatteja. Basilikaa. Appelsiinimehua. Ja tää on oikeesti parasta appelsiinimehua. Mä oon tosi nirso mehujen suhteen. Ja mä oon kokeillut varmaan kaikki appelsiinimehuja, mitä kaupasta löytyy. Mutta this is the shit. Hyvä aamupalan mehu. Kananmunia. Turkkilaista jogurttia. Mansikoita. Ja joo, en todellakaan yleensä osta talvisin mansikoita, mutta nää on brekkiä varten, joten mä halusin ostaa tuoreita. Täällä en tiedä kuinka tuoreita nuo on, mutta sitten perunamuusin jauhetta. Tää on ihan loistava, jos tekee perunarieskoja. Tää on tosi nopea tehdä siihen. Sitten tää oli ihan toinen hätävara, koska nyt alkaa koulu ja jos joskus ei ehdi tehdä kunnon lounasta, niin sit voi nopeasti tehdä tomaattikeiton. Mozzarellaa. Ja sitten tämmönen salaattisekoituspussi. Ja sitten viimeisenä tämmönen havaijilainen hedelmäsekoitus, koska tosiaan on siinä herkkulakossa, enkä voi mitään herkkuja syödä. Ja sit välillä mun vaan niinku tekee mieli jotain makeaa, niin nää tämmöset kuivatut ananaspalat ja mitä ihmistä muuta täällä on, niin nää varmaan ajaa asian. Ja oikeesti, jos teillä on jotain niinku ehdotuksia, että mitä muuta terveellistä herkkua herkkulakkoinen voisi syödä, niin ehdottakaa, koska oikeesti dippivihannekset tulee korvista. Nyt mä oon innostunut noihin kuivattuihin hedelmiin, ne on ihan jees, mutta jos teillä on oikeesti jotain vinkattavaa, niin kertokaa. Mulla on ideat aivan loppu. Mulle tuli salilla ihan sairas mieliteko mozzarella-salaattiin, joten sitä tänään lounaana eilen tehtyjen perunarieskojen kera. No niin, nyt on meikattu uudestaan ja nyt mä alan kuvaa pari videoa. Tänään on vielä hirveästi tehtävää, mutta onneksi kello on vasta 5.
Kyllä vähän huomaa, että on yskää vielä, kun tuossa äsken kun pari video kuvasi ja joutui vähän enemmän puhumaan, niin sitten niin meinaa ääni loppua. Mutta mä toivon nyt, että pysyn terveenä, ettei tule mitään takapakkia siitä. Pakko vielä hehkuttaa yhtä juttua, että mä eilen tulin Helsingistä Tampereelle ja ennen lähtöä me käytiin siellä Kampin yläkerran korttelissa syömässä, kun sinne on avattu Sandro. Ja mä olin niin innoissani siitä, että nyt noin keskustaan on tullut Sandro, koska Sandrohan on Eirassa ja Kalliossa, niin sitten ei tarvi niin kauas lähteä, jos haluaa mennä sinne syömään. Ja eilen siellä oli semmoinen Meatless Monday, eli oli pelkkää niinku vegeruokaa. Ja se oli oikeasti niin hyvää, mä rakastan sitä paikkaa, se ruoka on oikeasti, se on niin semmoista freshiä ja hyvää. Ja mähän tein erittäin suuren päätöksen tuossa loppuvuodesta ja päätin, että jätän kanan kokonaan mun ruokavaliosta pois. Ja se oli mulle oikeasti aika suuri päätös, koska kyllä te tiedätte, mä oon aina tykännyt kanasta, mä oon kokanutta, kokanapetiä ja kaikkea. Mut sit mä päätin, että ei. Että mä en halua syödä sitä enää. Kalaa syön edelleen ja se varmaan tekeekin musta jonkun lakto-ovo-pisco-digitaristi vai mikä onkaan, mutta ei ole nimityksillä niin väliä, vaan sillä, että syö sitä, mikä parhaalta tuntuu. Ja tällä hetkellä tämä tuntuu erittäin hyvältä. Mut joo, mä päätän näihin porinoihin tämän My Dayn. Kiitoksia erittäin paljon, että katsoitte ja laittakaa peukkoa ylös, jos tykkäsitte. Ja me nähdään ensi videossa. Moi moi!